Pikkusen rennommin nyt vaan. Se hakee sitä overhandia koko ajan oikealla kädellä.
Ei minuutti mennyt. Ei käsi ylhäällä vaan. Ei käsi ylhäällä vaan. Nyt niitä omia aloitteita. Hyvä. Rustisen omia. Hyvä. Hyvä. Nyt vaan kädet liikkeelle. On nyt on pakko tehdä duunia. Pakki on aina auki noissa. Sama mutta koukku. Te vaan nyt pitää tehdä töitä, niin saa pisteitä jäljellä. Kumppani on koko päivän. Pitää mennä sinne nyt. Nyt pitää lyödä. Puolet terästä mennyt. Puolitoista minsaa Emeli. Nyt oma peli vaan. Et anna sen painosta. Lyö! Nyt pitää lyödä Toni. Anna sen painosta. Hyvä! Sä jaksat kyllä, kun annat mennä nyt vaan. Ja lisää noita. Lähet lyömään vaan. Anna sen tehdä. Hyvä, ei takakäsi mukaan, ei varo ettei tuu jalkoja. Nyt pitää lyödä Toni molemmin käsi. Ei se overhandi perä. Hyvä, loppuun asti Emeli. Voidat suuntaa. Prola jalas, polvia. Ja sitten irti ja lyöti Toni. Toni, omat kädet yhteen! Koetat kääntää sen köyden ja vedä jalka taakse! Jalka sen jalkojen taakse! Koukkaa jalka, hyvä! Irti ja lyö, Toni, älä jää siihen nytte! Koetat kääntää sen Toni, irti ja lyö! Ja vielä talas sen! Sit vaan tiputat. Tiputat tasoa, otat jalkaan kiinni. Vedät sen suoraan taaksepäin. Huomisa Emeli, et ole mitään. Nyt voisit ottaa se alas vieni sinne pieni pistin. Action! Just toi rohkeasti vaan tiputat sen taso. Hyvä! Lyö! Ja paljon aikaa! Kaikki peliin näitä! Lyö! Mene molemmin käsiin! Lyö! Moni nyt pitää jaksaa lisää! Oiko! Voittaja pisteet! Sinen kulma! Ja tohtiona! Pitää suoriltaan!